Hei, minä näytän, miten saa sivunumeroinnin alkamaan halutulta sivulta. Eli jos halutaan, että alussa on sivuja, joihin ei tule sivunumeroa, niin mennään tänne ensimmäiselle sivulle, missä on teksti ja halutaan sitten sen sivunumeroinnin alkavan. Mä vien kursorin tonne, selkeätä layout-välilehdeltä, valitsen breaks ja next page. Tuplaklikkaamalla tuosta sivun ylä- tai alareunasta. Mä näen, että mulla on nyt ykkös- ja kakkososio tullut. Sitten täältä mä näen, että se on ne on linkitetty keskenään. Mä otan ton pois. Sen jälkeen voidaankin lisätä tänne nämä sivunumerot. Valitset itse, mihin haluat laittaa. Mä laitan nyt tuohon ylös ja keskelle. Sitten voidaankin tsekkaa. Tänne ei ole tullut sivunumeroita, mutta nyt me haluttaisikin, että tämä alkaisi ykkösestä. Niin me valitaan Format Page Numbers. Laitetaan tänne, että alkaa ykkösestä. Ja näin. Nyt meillä on ykkösestä alkava, loogisesti jatkuva ja ei ole täällä aiemmilla sivuilla sivunumeroita. Sitten vielä tähän heti perään kannattaa sitten päivittää tämä sisällysluettelo. Laitetaan hiiren oikealla ja Update Field